Moi! Tänään me pelataan vähän futista. Aluksi vedetään ylärimoja ja sitten kaikkea, en tiedä, mutta vedetään ylärimoja. Tästä lähtee kaveto. Noniin. Ei mennyt. Toka. Se meni. Vika täältä. Ja sieltä niin. 2 ylärimoa. Joten mennään seuraavaan juttuun. No niin, ja nyt sitten jatketaan. Ja nyt mä ajattelin, että vedetään yläkulmia. Ja vedetään sitten yläkulmia. No niin. Ei. Nyt yläkulma. Se oli ihan huono. Viimeinen, jos ei saada 3, niin sit se on huono juttu. En tiedä mitä tehdään. Okei. Ei tullut yläkulmaa. Yritetään vielä kerran yläkulmaa. No sekin oli vähän, kun piti tänne tulla niitä jotain Clash Royaleja ja tällaista. No, tääkin on peli. Niin kuin näette mun YouTube-kanavan nimen Pusti pelaa, joten tääkin on periaatteessa pelijalkapallo. Mut ihan sama. Vaikka tää on oikeesti urheilulaji, mutta tää on urheilulaji. Mennään vielä. Saataisko tästä nyt yläkulma? Vasseli. No niin, nyt hyvä, nyt hyvä. Ei. Vielä on tää 1 pallo täällä. Joo, siellä yläkulma. Ja nyt mennään seuraavaan. Eli seuraava haaste on pilkkuhaaste. No niin, tää on aika helppo. Tehdään nyt näistä pilkuista maalit. Siitä niin, alla maali. Alla maaliin. Sitten vedetään vielä toinen. Laitetaan samalta kohti. Tästä lähtisin, minkä mä vetäisin pelinsä. Noin. Ja sitten tämmönen. Joskus oli Fifassa OP-pilkku. Ei se varmaan enää ole niin OP. Keskellä ylös olisi ollut, mutta vetää vielä 1, niin saadaan 3. maali. Ai mikä maali? 3. maali, etsit maaleja. No niin, vedetään vielä. Lämmintä päällä. No okei, se meni huonosti, mutta nyt sitten lopetetaan tää, elikkä hei hei!